mitä ajankohtaista olisi esimerkiksi kyberturvallisuudesta, kun siitä puhutaan, mutta tällä hetkellä ongelmana tahtoo olla, että ihmiset ei tiedä sitä. Ja oikeastaan tällä hetkellä suurin ongelma siinä kyberturvallisuudessa on se, että ikävä kyllä kukaan ei välitä. Eli lähinnä me halutaan tehdä töitä koko ajan eteenpäin siellä ja meille on pääasia, että järjestelmä toimii, mutta sitten yleensä ongelma on se, että käyttäjät ei mieti omia toimenpiteitään, mitä he tekevät siinä omassaan työssään, mitä mennään klikkaamaan ja mitä ongelmia sen asian suhteen sitten tapahtuu. Ja kun mennään eteenpäin siellä, niin päästään sitten seuraavaan hyvinkin arkaluontoiseen aiheeseen siinä, eli mihin voimme luottaa. Eli tätä mä hivenen ensiksi mietin, että uskallanko laittaa sinne, koska tämä trollaus muun muassa Twitterissä on hyvinkin vahvassa roolissa siellä ja sen asian suhteen joudutaan ongelmiin hyvin helpolla sitten myös, jos itsekin on siellä, mutta ajattelin nyt ottaa esimerkkinä se, että Twitterihän on esimerkkinä hyvä käydä silleen läpi, että siellähän voi kuka henkilö tahansa väittää olevansa kuka tahansa. Ei siellä mitään varmisteta, että onko sä nyt oikeasti Matti vai onko sä Esko vai kuka siellä. Ja nyt tälläkin hetkellä, jos lähdetään Twitteristä tekemään ihan perushakuja, niin käytännössä tuommoisella hakusanalla löytynyt niin sanotusti 5 eri Twitter-tiliä, jotka käytännössä kaikki on saman henkilön pyörittämiä tilejä siellä ja sitä kautta käytännössä trollataan asioita hyvinkin vahvasti eteenpäin. Eli käytännössä hirveän skeptinen nykypäivänä kannattaa olla sen asian suhteen, että mikä on luotettavaa, mikä ei ole luotettavaa. Samaten Gmailin otin tuohon nyt esimerkkinä siinä, että Gmailinhan kuka tahansa voi luoda sen sähköpostitilin kenen tahansa nimissä. Ei sitä kukaan tarkista sen asian suhteen, että onko se oikeasti se henkilö, kuka sen väittää olevansa siellä. Tällä hetkellä myös kun tekniikka on kehittynyt eteenpäin, niin video- ja kuvamanipulaatioita on hyvin yksinkertainen tehdä siellä. Eli netistäkin, mitä usein näkee noita joitain videoita, mitkä lähtee sosiaalisessa mediassa leviämään, niin ne on hyvin helposti saattaa olla väärennettyjä videoita ja käytännössä kun ohjelmat on kehittynyt, niin kuka tahansa osaa tehdä tällä hetkellä niitä. Vastaavasti sähköpostin väärentäminen, se ei tällä hetkellä vaadi käyttäjiltä oikeastaan juurikaan paljon mitään osaamista. Kuka tahansa pikkusen kun netistä hakee tietoa, pystyy luomaan työkalun, jonka avulla voi lähettää sen väärennetyn sähköpostin henkilölle. Esimerkiksi jos haluaisin, niin voisin vaikka presidentin nimissä lähettää jonkun kiitoskirjeen henkilölle X siellä ja lähteä sitä kautta muodostamaan sitä huijausta, jos halutaan. Kaikki on nykypäivänä hyvin yksinkertaisia tapoja tehdä niitä. Sitten ihan toinen yleinen ongelma, kun lähdetään menemään näihin asioihin, niin on nämä ilmaiset ohjelmat. Eli pahoittelut, siellä on näköjään pikkusen jäänyt teksti tuonne kuvan alle, mutta lähinnä se, että jos tuote on ilmainen, niin sinä olet se tuote. Eli lähinnä kun ajatellaan sitä, että Google Apps-kaupassakin on sovelluksia vaikka millä mitalla käytössä, niin mistä ne sen rahan tienaa? Kuka haluaa tehdä täysin ilmasta tuotetta henkilöille siinä ja käyttää omaa aikaansa sinne? Aina siellä on useimmiten jotain rahaa taustalla, mikä pyörii siellä. Tuossa nyt kuvaesimerkkinä oli yksi malli siitä, että esimerkiksi nämä peilisovellukset, mitä Google Apps-kaupoista löytyy, mikä on ideana justiin, että se toimii peilinä, jolloin sä pystyt katsomaan itseäsi sitä puhelimen näytöltä, niin minkä takia peilisovellus tarvii tarkan sijainnin, esimerkiksi GPS-sijainnin sijaintitiedon. Tämä on nyt hivenen ihmeellinen asia silleen, että miksi semmoinen vaadittaisi siinä. Tällä hetkellä sovelluksethan kerää jatkuvasti datainformaatioa ja
oma suositus on, että se kannattaisi oikeasti tarkistaa, että mihinkä kaikkialle sille ohjelmalle annetaan käyttöoikeudet sieltä ja mitä kaikkea tietoa ne kerää käyttäjästä. Eli tällä hetkellä niitä ei pilvin pimein kannata asentaa niitä ohjelmia koneelle ja testata siellä, koska jotkut saattaa esimerkiksi kerätä sitä datainformaatiota, että mitä käyttäjätilejä on esimerkiksi asennettu kyseiseen laitteeseen. Sitten on tietenkin tämä mainosverkot on yksi oma ongelmansa sitten siinä, koska käytännössä sovellukset kuuluu, niitä on muutamia merkittäviä mainosverkkojärjestelmiä, mihinkä yleensä nämä useimmat sovellukset kirjaa itsensä ylös sinne, niin käytännössä niiden avullahan me pystytään tekemään täysin sitä tilastointia, kuka henkilö käyttää mitäkin ohjelmaa, kuinka kauan on käyttänyt, missä se asuu. Eli lähinnä datainformaatiohan on se, jonka avulla pystytään rakentamaan sitä pakettia. Sitten ihan näitä varovaisuus ennen kaikkea, niin lähinnä se, että kun nämä huijausmenetelmät koko ajan kehittyy entistä parempaan suuntaan tai huonompaan suuntaan, ennemminkin on se oikea sana, eli lähinnä uusia keinoja keksitään, miten pystytään käyttäjiä huijaamaan. Ja tässä nyt kuvataan esimerkkiä silleen, että ajatellaan, että on pieni tablet-laite, missä on tuo osoite, www-osoiterivi on tuommoinen pieni, jolloin se jää osittain piiloon sinne ja käytännössä tässä on tehty niin sanotusti oikeanpuolimmainen on väärennetty PayPal-sivusto, eli siellä com-päätteen perässä näkyy tuommoinen pieni viiva, eli siellä tulee lisäosa siihen mukaan, jolloin sen avulla sitten saadaan se ohjattua jollekin haitalliselle sivustolle. Eli käytännössä tälläkään hetkellä niin tuo lukkomekanismi ei takaa sitä varmuutta, että se kyseinen paikka on turvallinen. Lukkomekanismi ainoastaan tarkoittaa sen, että sivulla oleva data niin sanotusti kryptataan silloin, kun sitä käytetään siellä, eli se ei mene siellä selkokielisenä siellä verkossa. Mutta se, että nämä alkaa kehittymään siihen malliin, että näitä on kohta pikkuhiljaa entistä vaikeampi huomata, että mikä on huijaus, mikä on taas sitten aito. Sitten kun mennään näihin sosiaaliseen mediaan, niin tämä on yksi, mikä on kanssa lähtenyt menemään hyvinkin pahaan suuntaan siinä. Ihmiset klikkaa linkkejä netissä jatkuvalla syötöllä, siellä tykätään, siellä esimerkiksi vasemmalla on nyt kuva Huvila ja Huusin pihasauna-arvonnasta siellä ja käytännössä sitä on sitten jaettu siellä, ihmiset jakaa koko ajan eteenpäin sinne. Todellisuudessa tuon huijaussivusto niin sanotusti, eli tämä Huvila ja Huusi ei liity millään tapaa tähän Nelosen Huvila ja Huusi-ohjelmaan, vaan se on täysin eri paikka siinä. Mutta tosiaankin tämä Huvila ja Huusi, niin käytännössä siellä kerätään käyttäjien informaatio sitä kautta, kun henkilö tykkää sitä, niin käytännössä silloin henkilö antaa oikeuden, että Huvila ja Huusi saa kerätä sieltä käyttäjän profiilista tietoja. No sitten tosiaankin tämä oikeassa yläkulmassa oleva kuva, niin pahoittelut, kun siihen jäi nyt oikealla nicknameillä niin sanotusti näkyviin tuo teksti, mutta tämä oli nyt vain esimerkki siitä, että kun nykypäivänä ihmiset ei mieti sitä, että mitä ne julkaisee verkkoon. Eli tämä on nyt keskisuomalaisen verkkopalstalta poimittu kuvan kaappaus siinä, kun henkilö kävi omalla nicknameillä tekemässä aika pahan uhkauksen omasta mielestäni siinä, että ei tämä nyt ole ihan, pitäisi enemmän miettiä, mitä sinne verkkoon julkisesti menee oikeasti kirjoittamaan siellä. Toinen esimerkki on sitten tästä Nordean ASPA-palvelusta siinä, että mitä ongelmia sen asian suhteen tulee, että jos henkilö heittää tuollaisen kommentin, niin voidaanko tuo jo todeta pikkuhiljaa uhkauksen suuntaan vai jotain muuta. Eli nämä sosiaalisen median ongelmat on kanssa yksi osa-alue, mikä on kasvamassa ja tuossa mitä nyt sain käsiin poliisin näitä rikostilastoja, kuinka paljon on rikosilmoituksia tehty, niin käytännössä edellisestä vuodesta sosiaalisen median rikosilmoitukset on
kasvanut semmoinen 20-30% edellisestä vuodesta. Eli nämä on koko ajan entistä vahvemmin lähtee yleistymään eteenpäin. No sitten lähinnä, mitä näitä kanavia on esimerkiksi, että miten voit seurata, onko oma tunnus vuotanut. Eli lähinnä nykypäivänä on kumminkin se tilanne, että me ei siitä päästä yhtään minnekään, ne palvelut vuotaa. Tämä on ongelma, mikä ei tule poistumaan siellä, kunnes kaikki tunnukset otetaan palvelusta pois, niin silloin ei ole tätä ongelmaa. Mutta se, että niin netissä on tämmöinen sivusto kuin haveipiinpounet.com, mikä on Troy Huntin pyörittämä sivusto, eli kyseessä on Jenkeistä oleva kyberturvallisuuden ammattilainen, joka on lähtenyt muodostamaan tämmöistä listaa omalle saitilleen, että mitkä on niin sanotusti vuotanut eteenpäin sieltä. Ja lähinnä tuolta kautta pystyy testaamaan esimerkiksi oman sähköpostitunnuksen tai käyttäjätunnuksen, että löytyykö se sieltä salasana kautta tietokantalistasta ja onko tilanne se, että niin pitäisi alkaa vaihtaa se oma salasana sieltä. No, mä oon itse tuossa seurannut kanssa sitä ja esimerkiksi oma sähköpostiosoite on löytynyt tuolta listalta muun muassa Dropboxin ja LinkedIn tietokantojen vuodon takia siellä ja käytännössä mitä se aiheuttaa, niin pitäisi vaan ne salasanat vaihtaa sitten aina vähän väliä siellä. Eli tässä on yksi työkalu, mitä voi käyttää silleen, että tänne ei käytännössä anneta mitään salasanoja, se on ainoastaan tarkistaa vaan sen käyttäjätunnuksen. Hyvin tarkkana kannattaa tietenkin olla sivujen suhteen, että minnekä paikkoihin lähtee testaamaan sitä omaa sähköpostiosoitetta, koska hyvin helpollahan voidaan tehdä sitten feikkisivustoja siellä, että testaa onko sähköpostiosoitteesi tai onko tunnuksesi vuotanut, että anna sähköpostiosoitteesi tähän näin. Ja samalla sitten se feikkisivusto kerää sähköpostilistaa, mitkä on voimassa olevia sähköpostiosoitteita. Eli kannattaa hyvin tarkkaan miettiä sekin, että mistä paikoista sitä lähtee testaamaan. No sitten ihan näistä sähköpostihuijauksista. Jokaisellehan on tuttuja, mutta lähinnä mä oon itse tämän melko monesti viime aikoina ottanut esiin siinä, että onko tämä älykästä toimintaa. No käytännössä kun lähdetään katsomaan näitä huijaussähköposteja siellä, niin useimmat sähköpostiohjelmathan nykyään ilmoittaa heti, että tämä on huijausviesti, älä vastaa tähän näin. Mutta sitten kun lähdetään katsomaan sitä sisältöä tarkkaan, niin välillä tulee melko puhtaalla suomen kielellä tehtyjä, mutta välillä sitten tulee vähän tämmöisiä heikolla suomen kielellä tehtyjä sähköposteja. Ja lähinnä useimmat ihmiset miettii sitä, että on ne typeriä, kun ne kirjoittaa tuommoisia huonolla suomella, mutta kun sehän oikeasti sieltä rikollisten suunnalta se on älykästä toimintaa. Jos me tehdään sähköpostihuijaus täysin puhtaalla suomen kielellä ja lähetetään 100 ihmiselle ja 100 ihmistä vastaan. No yleensä melko aikaisessa vaiheessa 99 ihmistä ymmärtää sen, että niin se on huijaus ja lopettaa sen toiminnan siinä saman tien, mutta se, että kun se tehdään huonolla suomella, niin silloin se 99 ihmistä jättää jo vastaamatta heti alkuvaiheessa, jonka jälkeen tulee sitten se tilanne, että niin, me saadaan kohdennettua se viesti niille oikeille henkilöille, eli käytännössä ne henkilöt, ketkä vastaa siihen kyseiseen huijaussähköpostiin, niin kuinka pitkälle ne on oikeasti vietävissä. Eli se on lähinnä kohderyhmän rajausta tehdään jo heti siellä suoraan, eli sen huonon suomen kielen avulla halutaan tiputtaa sieltä se kohderyhmä pois, ketkä ymmärtää sen jossain vaiheessa, että se tulee olemaan huijausviesti. No sitten ihan näitä, Elisa oli pakko nyt ottaa oma esityksen näkyviin tuossa, kun vähän aikaa sitten katsoin tuossa Helsingin kauppakamari julkaisi tämmöisen ihan hyvän artikkelin yrityksiin kohdistuvat kyberuhat 2016 ja nyt Helsingin Sanomat sitten jakoi sitä dokumenttia tuolla sivulla ja käytännössä, mikä minua itseäni jäi häirehteen tässä näin, niin siinä on ihan selkeästi kysytään etunimi, sukunimi, yritys, puhelinnumero ja siellä on tähtikohta jokaisessa. Ja
sitten ennen tuossa lähetä painekkeen yläpuolella, niin siellä on kohta, että hyväksyn, että tietojani voidaan käyttää markkinointiin ja Eliseltä saadaan olla minun yhteyksissä. Okei, tässä vaiheessa mä ymmärrän, että jos mä pistän täpään siihen, niin Elisa voi käyttää tietojani markkinointiin. Mutta jos en laita täppää, niin sitten alapuolella on pikkuprintti. Jättämällä yhteystietosi annat suostumuksen siihen, että Elisa voi lähettää markkinointiviestejä. Eli tämähän on nyt ihan sama, laitanko mä täppää sinne vai en. Joka tapauksessa mä annan Elisalle suostumuksen, että ne voi käyttää minun tietoja siihen, että lähetetään markkinointiviestejä ynnä muita. Tämä on hivenen harhaanjohtavaa viestiä, minkä takia mä halusin ottaa myös tämä esiin tässä. No sitten yksi vanha juttu, mikä jäi tuossa mieleen jokunen aika sitten, että mitenkä helppo on tehdä näitä harhaanjohtavia viestejä pikkusen siinä. Eli tuossa 2014 virtuaaliopetuksen päivällä niin Petteri Järvinen piti siellä esityksen ja muistaakseni tuossa tilanteessa niin Petteri heitti kysymyksen, että kuinka monella on älypuhelin. Ja sitten jälkikäteen satui huomaamaan Twitteristä Petterin kommentin, kuinka moni teistä opettajista odottaa jo joululomaa ja kaikki viittaa kädet ylhäällä siellä. Eli lähinnä kuinka helppoa se on nykypäivänä kumminkin tämäkin lähteä tekemään, että pistetään hivenen harhaanjohtavaa sisältöä menemään eteenpäin. No sitten ihan näitä muita huijaustekniikoita, tai ei oikeastaan huijaustekniikoita, vaan tekniikoita, mitkä on mahdollisia. Eli tässä oli nyt joulukuussa venäläinen valokuvaaja julkaisi tämmöisen artikkelin, missä se oli lähtenyt kokeilemaan, että niin se meni metroon siellä ja kuvasi satunnaisesti 100 henkilöä sieltä. Eli otti valokuvat siellä metrossa ihmisistä ja sen jälkeen otti käyttöön avoimen lähdekoodin kasvontunnistusohjelma ja lähti testaamaan sitä, että kuinka monen henkilön kuva pystytään sen ohjelman avulla tunnistamaan. Lähteenä se käytti sitten, Venäjällä on käytössä tämä V-kontakte, mikä on niin sanotusti venäläisten Facebook, niin käytännössä 70% tunnistettiin. Se pystyy yhdistämään se kasvontunnistushenkilö sen metrossa otetun kuvan siihen V-kontaktikuvaan, mikä sillä henkilöllä on sillä palvelussa. Eli käytännössä tekniikka kehittyy ja tämäkin on yksi, mitä nykypäivänä kannattaa sitten miettiä vähän sen, että mitä kaikkea se oma kuva luo siinä. Tämä on aina, mennään vähän kaksipiippuisia asioihin tämän asian suhteen. No, tuossa on sitten yksi, ei pitäisi pelotella opettajia ja niin edelleen, mutta niin, esimerkkinä kuvattuna, että miten tämä niin sanotusti tämä hyökkäysmenetelmä toimii, jos halutaan lähteä esimerkiksi hakkeroimaan vaikka WhatsAppia tai Telegramin tiliä. Ja Checkpoint julkaisi tuosta nyt ihan vähän aikaa sitten artikkeli itse asiassa viime viikolla siinä, ja käytännössä homma perustui siihen, että niin, lähetettiin henkilölle WhatsAppin kautta pelkkä kuvatiedosto. Ja käytännössä kun kuvatiedosto klikkasi sen linkin auki, niin se mahdollisti sen, että niin hakkeri sai käytännössä henkilön WhatsApp-tilin siihen omalle näytölle näkyviin siellä, ja sen jälkeen se pystyi tallentamaan sieltä omalle koneelle kaikki WhatsApp-viestit, valokuvat ynnä muut. Todennäköisesti se julkisten fappening-vuotot oli tapahtunut tämän kaltaisella menetelmällä. Siinä on, jos nuo linkit vaan toimii niin siinä on ihan lyhyt demovideo esimerkiksi tuosta WhatsAppista ja Telegramista, kuinka helposti se toimii siinä, ja näytetty sen, että jos haluatte katsoa siinä. Tekniikkaa ei nyt mitään kauhean kummallista ole siinä, mutta niin hyvin tarkkaan edelleen kannattaa miettiä sitä, että mitä sieltä verkosta klikkaa, mitkä asiat on klikkaamisen arvoisia oikeasti. Jos se lähettäjä on joku, jota et tunne, niin käytännössä en mä itse klikkaisi auki, vaikka kuinka hauskalta se tuntuisi, että katsotaan nyt se kissakuva sieltä. Se ei aina ole kissakuva. No sitten ihan näitä, kuinka kuvienkin avulla pystytään helposti netissä tekemään huijaamisia siellä.
niin tässä on nyt yksi minkä itse on johdatellut toisesta kuvasta siinä ja muokannut sen, että esimerkkinä silloin kun Star Wars tuli taas leffoihin siellä, niin ulkomaalaisissa ryhmissä, Facebookissa muun muassa levisi tätä kuvaa siellä, että luo itsellesi oma Stormtrooper ID siellä ja käytännössä tässä on tilanne se, että henkilö menee antaa sinne luottokorttitietonsa ja niin edelleen. Vaikka tämä kuulostaa niin uskomattomalta, niin silti meissä ihmisissä on henkilöitä, ketkä hyvin helpolla menee tämmöiseen lankaan siinä. Toinen esimerkki on siinä vaikka, että niin Facebook-ryhmässä siellä käyt kirjoittamassa kommentin sinne, että ootko huomannut, että jos kirjoitat salasanasi tähti, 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 niin Facebook automaattisesti merkkaa sen tähtimerkeisiin ja sen jälkeen lähdet odottamaan siinä, että joku kavereista ne käy kokeilemassa sinne ja kirjoittaako se sen oikea salasana siihen vai ei. Pitäisi joskus tehdä siitä pieni videonpätkä, kuinka helppo se on tehdä semmoinenkin huijausmenetelmä ja aina löytyy joku, joka menee tämmöisiin juttuihin. No sitten ihan mitä perusjuttuja voisi opetukseen tuoda, niin yksi on ihan siinä, että minkä pystyisi helposti tunneilla vetämään opiskelijoille, niin on vaikka ihan salasanan turvallisuuden testaaminen. Hakusanoilla The Password Meter ja How to Secure is my password, niin sieltä löytyy tämmöisiä valmiita nettisivustoja, missä voi testata esimerkiksi, että kuinka vahva salasana on ruusu tai ruusu-2015 tai ruusukukki puutarhassa 2015 ja niin edelleen, niin se helpottaa ehkä opiskelijoita hahmottamaan, että niin millainen salasana on turvallinen. Tällä hetkellä suositusko olisi siitä nykypäivänä, että salasanan pitäisi nykyään olla sitä 12 merkkiä, isoa kirjainta, pientä kirjainta, numeroa, mahdollisesti erikoismerkkiä mukana siinä. Toinen, mitä voisi sitten hyödyntää, niin on esimerkiksi viestintäviraston sivuja, eli viestintäviraston sivuilla julkaistaan hyvin aktiiviseen tahtiin eri haavoittuvuuksia, tietoturvauhkia, mitä on siellä, niin opiskelijoille voisi esimerkiksi antaa kotitehtäväksi, että käy poimimassa 3 viimeisintä tietoturvauhkaa siellä ja vastaa kysymyksiin, keitä se koskee, miten turvaat oman tietoturvasi ja mikä on ilmoituksen keskeisin asia. Se, minkä takia itse suosittelen käyttämään viestintäviraston sivuja, niin tällä hetkellä suomalaisen median ongelma on vähän tämä klikkiotsikointi. Klikkiotsikointi ja sen takia suomalaisen median tekemät uutiset on useimmiten hivenen harhaan johtavia, koska halutaan, että ihmiset tulee sinne sivustolle, niin sitten niistä tehdään hyvin helposti, että nyt kaikki Android-laitteet on vaaran alla ja todellisuudessa se saattaa koskea vain jotain Samsungin Galaxy-puhelinta ynnä muuta. Eli tällä hetkellä suomalaisen median uutisia itse lukisin pikkusen varauksella, koska klikkiotsikointi on ikävä kyllä se, mitä on menossa. Sitten, yleisellä tasolla, että mitä asioita näille opiskelijoille pitäisi korostaa siinä, niin muutamia, mitä mä itse lähtisisin korostaa nykypäivänä, niin on ihan se medialukutaito. Jos opiskelija näkee netissä jonkun videon tai jonkun kuvan tai jonkun tekstin, niin pitäisi aina miettiä sitä, että onko se oikeasti aito. Voiko se olla totta siinä, koska tällä hetkellä niitä väärentämisiä pystytään tekemään yllättävänkin helpolla siinä ja se ei ole mitään vaikeaa. Vastaavasti sitten ihan käyttöehtojen lukeminen. Eli lähinnä kun asennetaan se ilmainen sovellus sinne omalle koneelle tai otetaan joku palvelu käyttöön, niin oikeasti vilkaisis vähän läpi, että mitä siellä käyttöehdoissa sanotaan siellä. Jos halutaan päästä esimerkiksi vaikka palvelusta eroon, niin kuinka helppo se on päästä siitä. Esimerkiksi jotkut palveluntarjoajat on tehnyt myös tämmöistäkin ulkomailla, että palveluun liittyminen on ilmasta, mutta jos haluat erota palvelusta, niin se maksaa 10 € tai 20 €. Eli
muuten ei pääse siitä kyseisestä järjestelmästä eroon sitten siellä ja ei saa poistettua sitä datainformaatiota siellä. No sitten on ihan tämä perinteinen salasanan vaihtaminen. Milloin viimeksi olet vaihtanut itse oman salasanajärjestelmään? Se kannattaa tietyn aikavälein tehdä, koska se on se yksi kaunis kerta, kun se vuotaa, niin millaista vahinkoa siitä voi oikeasti aiheutua. Ja mekin, kun opetusalalla toimitaan, niin jos mietitään meidän työpaikan tunnuksia, millaista vahinkoa niillä pystytään luomaan esimerkiksi opiskelijoiden rekistereihin tai muuhun vastaavaan, jos joku saa sen käsiinsä esimerkiksi. No sitten neljäntenä, mitä siinä näytinkin niitä kuvia vähän sitä sosiaalisesta mediasta, niin se on yksi, mitä kannattaisi ehkä lähteä opiskelijoille korostamaan, että sinne ei kannata ihan mitä tahansa kirjoittaa ja kerran netissä, aina netissä. Noita uutisia löydetään jatkuvalla syötöllä netistä nykypäivänä siellä. Esimerkiksi Ylellä oli uutinen, että työntekijä toi sairaalaan kiintylevyn, sai potkut. No käytännössä sairaalan säännöissä sanottiin, että mitään ulkoisia laitteita ei saa kiinnittää työpaikan tietokoneisiin, mikä on nyt ihan ymmärrettävää, koska kumminkin sairaalassa käsitellään hyvin tämmöistä arkaluonteista datainformaatiota, niin aina se ulkoinen laite on ongelma. Toinen, mitä sitten kannattaa myös lähteä opiskelijoille korostaa, niin tämä suomalaisten lakitoimistojen ilmiö on lähtenyt nyt ulkomailta niin sanotusti tulemaan Suomen suuntaan, ja tämä tulee kasvamaan vielä jossain vaiheessa entistä enemmänkin sen asian suhteen, että esimerkkinä ulkomailla on ollut jo vuosia tätä tilannetta, että lakitoimistot on vahingossa vuotanut jonnekin piraattipalveluun jonkun elokuvan, mihinkä heillä on vaikka se tekijänoikeus tai tekijäoikeuden valvontahomma siinä, ja sen jälkeen ne seuraa siellä, että ketkä lataa niitä elokuvia sieltä, ja lähetetään suoraan heille kirje sitten, että maksa 500 € tai lähdetään oikeuteen. Pistetään vielä pikkusen pelottelumallinen kirjekuori sinne, että niin oikeuskulut saattaa nousta 10 000 euroihin, niin käytännössä kun 1000 kirjettä lähetetään vaikka ihmisille, niin niistä yllättävän helpolla yllättävän moni maksaakin se 500 siinä. Toinen ääripää on sitten myös ulkomailla ollut, niin käytännössä kiristämistä on tietyllä tapaa käytetty siellä, jos henkilö on ladannut vaikka aikuisviihdeelokuvaa, niin siellä on lakitoimistot saattanut lähteä sille linjalle siinä, että jos et suostu tähän sopimusmenettelyyn, että maksat 500 €, niin me lähdetään tämä viemään asia oikeuteen ja tullaan julkaisemaan sinun nimesi tällä listalla, että olet ladannut tämmöistä ja tämmöistä aikuisviihdeelokuvaa ynnä muuta, jolloin päästään tähän sosiaalisen nöyryttämiseen niin sanotusti. Muutamia materiaaleja tuossa oli Helsingin kauppakamari julkaisi tähän yritykseen kohdistuvat kyberuhat 2016. Siellä on ihan mielenkiintoinen tilanne tällä hetkellä, että mikä on yrityspuolella ne ongelmat. Tällä hetkellä yritykset taistelee näiden ongelmien kanssa hyvinkin vahvasti. Kiristyshaittaohjelmat on yksi ongelma, mikä on entisestään tuntuu, että se kasvaa siellä jatkuvalla syötöllä, ja käytännössä kiristyshaittaohjelmat koskee meitä kaikkia. Se on se yksi kaunis kerta, kun avataan se väärä liitetiedosto, mikä luki tietokoneelta kaikki tiedostot, niin millaisia ongelmia se tulee aiheuttaa sitten pitkällä tähtäimellä myös sitten. No, sitten on valtioneuvosto julkaisi tämän kyberosaaminen Suomessa nykytila ja tiekartta tulevaisuuteen -dokumentin, missä käydään läpi Suomen tämänhetkistä tilannetta, ja itse asiassa silloin ensi keskiviikkona niin Lehdon Martti on ollut yksi henkilö, joka on tehnyt tätä dokumenttia siinä, ja Martti tulee tästä kertomaan sitten vähän tarkemmin. Viestintävirasto julkaisi myös tuommoisen artikkelin kuin Tietoturvan vuosi 2016, mikä on suomenkielinen dokumentti ja soveltuu mun mielestä ihan hyvin opetuskäyttöön. Siellä on aika yksinkertaisesti selitettynä niitä asioita, että mitkä on niitä riskejä tällä hetkellä ja mitkä on niitä uhkakuvia, mitä siellä on tulossa
esimerkkinä, mikä nyt mulla itselläni jäi kokonaan tässä esityksestä pois niin oli nämä IoT-laitteet, eli millaisia riskejä ne tulee aiheuttamaan jatkossa. Sitten muuta hyvää materiaalia, niin normaalisti en haluaisi kauheasti mainostaa, mutta niin DNA on julkaissut tämmöisen videosarjan kuin Hyvä paha digitalisaatio, ja niitä on käytännössä 6 jaksoa tullut, mistä on jo 3 julkaistu. Ne on noin 20 minuutin jaksoja siinä, ja ne on helppo siinä laittaa, että opiskelija katsoo sen siinä. Se ei ole liian pitkä siinä, ja siinä tulee kumminkin, siellä on muistaakseni F-Securen puheenvuoro ja on Nixon puheenvuoro, ja on otettu yrityksiä mukaan sinne. Suosittelen vilkaisemaan nuo dokumentit tuosta läpi. No, tämmöisiä ajatuksia tähän nyt nopeata. Tosiaankin, ketkä tuli jälkijunassa, niin tuossa F-Securella tuli tilanne, että niin Mustosen Erkki joutui lähtemään asiakkaan luo siinä tämmöinen force majeure-este, ja Mustosen Erkin esitys siirtyi tuonne ensi maanantaille, sama kelloaika siinä. Ja käytännössä tämä nyt oli nopeata, tunnin varoitusajalla väänsin sitten itse tämmöisen pienen esityksen tähän näin, että ihan turhan takia tullut. Mutta sitten tuossa kommenttia, eli miksi erikoismerkit ja numerot laitetaan aina loppuun, eikö olisi tehokkaampaa, jos ne olisi salalauseen keskellä. Mä en ole itse tämmöistä ohjeistusta kuullut siinä, eli yleensä se suositellaan, että ne laitettaisiin tosiaankin kaikki sekaisin, mutta mä en tiedä sitten, onko tässä nyt vähän taustalla, että ihmisille on helpompi lähteä muodostamaan sitä loogista salasanaa, jotenkin omaa nimi, lemmikin nimi ja syntymäaika, ja silloin ne jää hyvin helpolla sinne perään ne numerot siinä. Mutta niin yleensä sekaisin ne kaikki laitettaisiin sinne.